Moiva kaikille! Tänään me tehdään sellaisia piparilahjoja, eli tehdään tuollaisesta paperilautasesta kiva säilytysrasia, ja mihin voi sitten laittaa itse tekemiä pipareita tai kaupasta ostettuja, jos haluaa, vaan vähän juhlavemmin laittaa sellaisia mukaan, tai tuollaiseen rasiaan voi myös laittaa karkkeja, tai ihan mitä vaan ikinä keksii. Ja mä oon tehnyt itse pipareita valmiiksi, ja mä itse asiassa muutamiin kirjoitin noilla mun elintarviketusseilla vähän tällaisia joulusia tekstejä, koska mä en itse tykkää sillä pikeerillä leikkiä, koska mä vaan pilaan aina kaikki. Jos et ole ikinä tehnyt piparitaikinaa, niin mä kuvasin, kun mä tein sitä. Ja piparitaikinahan tehdään sillä tavalla, että sä palottelet 200 grammaa huoneenlämpöistä voita tai margariinia kulhoon ja mittaat joukkoon 2,5 desilitraa sokeria. Sitten sä kattilassa kuumennat 1,5 desilitraa siirappia kiehuvaksi ja kaadat sen sinne margariinin ja sokerin joukkoon ja sekoitat niin kauan kunnes se on tasasta, eli vähän niin kuin kun se voi ja sokeri sulaa sinne siirappiin. Sitten sä lisäät sinne joukkoon 2 munaa sekoittain ja otat toisen kulhon, jossa sä sekoitat kaikki kuivat aineet keskenään, eli 1 litran vehnäjauhoja, 2 teelusikallista soodaa tai 4 teelusikallista leivinjauhetta, 1 ruokalusikallisen kardemummaa, 2 teelusikallista kanelia, 2 teelusikallista jauhettua inkivääriä, 2 teelusikallista jauhettua neilikkaa ja 2 teelusikallista jauhettua pomeranssia. Ja mä laitoin 2 teelusikallista pomeranssia ja 6 teelusikallista piparimaustetta. Ne hiljalleen pienissä erissä sekoittaa sinne taikinaan, ensin sekoittaa jollain puulastalla, mä käytin puista lusikkaa ja lopuksi se vaan vaivataan kädellä ja kun kaikki on sekaisin siinä taikinassa, se kääritään tuorekelmuun ja annetaan olla jääkaavissa seuraavaan päivään ja sitten sen voi leipoa niin kuin normaalit piparit ja tämän kaiken mä olen siis jo tehnyt ja nyt meillä on vaan edessä näiden pipareiden laittaminen tollasiin kivoihin säilytysrasioihin, mitkä me nyt siis askarrellaan. Ja tää on ihan älyttömän helppo juttu. Tän halkasia on 18 senttiä. Ja saksilla leikataan vähän tän puolen välin alle viivat molemmille puolille. Eli osaanko mä tehdä tän tälleen peilikuvana. Eli noin. Ja noin. Eli tämmöset. Ja sitten siihen parin sentin päähän toiset tänne viereen. Eli te olette leikannut täältä. Te periaatteessa leikkaatte tänne tällaiset. Ja sitten me käännetään tää lautanen tän leikkausviivaa pitkin. Ui. Eli käännetään näin. Ja toinen puoli samoin. Anteeksi, mulla lähtee ääni. Mulla ei jotenkin ääni enää riitä. Elikkä näin. Näyttää vähän servettitelineeltä. Sitten käännetään nämä meidän leikkaamat reunat tänne sisälle. Kannattaa kääntää myös niin kuin nämä reunat valmiiksi. Sitten kun se taitetaan näin ja tungetaan toi nämä kulmat tänne sisälle, niin ne saadaan taitettua tuohon ja sit vaan teipataan tuolta kiinni. Jos tuntuu, että se ei kestä, niin kannattaa laittaa myös tänne sisäpuolelle teipin palaset. Eli siitä rasiasta tulee siis tämän näköinen ja sitten tänne sujautetaan ne piparit. Mä näytän vaikka uudestaan, että jos toi meni vähän ohi, eli leikataan 2 tämmöistä lovea kummallekin puolelle. Sitten taitetaan tuon leikkauskohdan mukaisesti tää lautanen näin ja toiselta puolelta samalla tavalla. Ja sitten täältä näiden leikkauskohtien mukaisesti nämä reunat myös. Ja ekana leikkaamat siipakkeet tuonne sisälle, käännetään reunat näin ja sit vaan taitetaan noin. Ja sitten teipataan nämä sivut taas kiinni. Sitten otetaan voipaperia. Ehkä noin tämmöisen lautasen kokoiset palat voitaisiin leikata. Oikeastaan taitankin leikata pyöreät palaset. Katsotaan, miten tämä toimii. Otetaan yksi mallilautanen.
testataan nyt tällaista. Eli otetaan yksi tämmönen rasia ja mä pesen tässä välissä kädet, koska mä haluan koittaa ihan noiden piparien kanssa, että tää ei oo. Ja jos teette lahjoja tai mitä tahansa, missä te koskette niin kuin johonkin syötävään, niin peskää oikeasti käsiä ihan sikaa hyvin, koska mikään ei ole ällättävämpää kuin että sä likaisilla käsillä koskisit johonkin juttu, mikä toinen syö. Eli nyt on käsienpesutauko. Noniin, nyt meillä on puhtaat kädet ja otetaan täältä muutama tämmönen ihan peruspipaari, ja otetaan ne tänne. Sillä on tämmönen, mihin mä kirjoitin rauhallista joulua. Ja sitten vaikka mihin tein tollaista ruutukuviota, niin työtetään sekin tänne. Itse asiassa tonne taitaa mahtua vielä yksi. Elikkä näin. Sieltä vähän näkyy toi voipaperi, se ei haittaa mitään. Ja sinne mahtui näin 5 piparia. Ja sitten otetaan joku nauha. Yllätys, yllätys. Ja sidotaan se tähän. Ja näin. Ja jos nämä teipit vähän repsotti täältä reunasta, niin tää nauha auttaa tätä koko pakettia sitten pysymään kasassa ja se viimeistelee sen nätisti. Tämän paketoinnin jälkeen tämän lahjan voi sujauttaa joko johonkin nättiin sellofaanipussiin tai ihan vaan sellofaaniin. Mä oon taas todella hyvä tubaaja, koska mä unohdin ostaa sellofaania ja mä tajusin sen vasta, kun mä olin alkanut kuvata tätä videota, joten mun pitää paketoida ne myöhemmin. Mutta eli siis palaavaan sellofaania ja se vedetään tuohon ylös semmoseksi tötsäksi ja siis siellä laitetaan joku lahjataru ympärille. Silloin noi piparit pysyy tuoreena ja en taaskaan tällaista elintarvikelahjaa paketois, kun ihan vaan päivän tai kaksi maksimissaan ennen kuin annan sen niin kuin lahjaksi. Ja enkä myöskään leipois mitenkään ihan hirveästi etukäteen, että varmasti on sitten tuoreet ja hyvänmakuiset piparit. Nämä paketithan voisi totta kai myös koristella tarroilla, niin mä laitan tähän toiseen pakettiin tämmösen tonttutarran, joka kantaa tommosia leivoksia, niin mun mielestä se sopii tosi hyvin tähän. Ja sitten laitetaan tämmönen tarra nauha. Eli tällä tavalla ja tältä näyttää tämä paketti sisältäpäin. Musta varmaan huomaa, että mä oon ihmisenä sellainen, että mä tyrkkäilen mun niin kun, läheisille paljon sellaisia pikkulahjoja niin kun heidän lahjojen lisäksi. Ja mä tykkään oikeesti ihan sikana siitä. Ja tässä on taas hyvä esimerkki, millaista pientä turhaa mä saan tunkea mukaan, koska mä oikeesti tykkään ihan älyttömästi väkerellä kaikkia tällaisia juttuja. Ja mun mielestä näistä tuli ainakin tosi kiva, että mua harmittaa nyt sikana, että mulla ei ole sitä sellofaania. Mä toivon, että te tykkäsitte tästä videosta ja joku teistä sai taas vähän inspistä joulujuttuihin, mitä olisi kiva tehdä. Kiitos tosi paljon, että jaksoitte katsoa tämän videon ja me nähdään huomenna uuden luukun parissa. Moi moi!